OBFK siirtyi 1-0 johtoon. Maalintekijä 11, Mikael Lahtivuori. Ja näin rangaistuspotkusta OBFK siirtyi 2-0 johtoon ja maalintekijä numero 5, Hiep Huen. Peli OBFK:ta vastaan päättyi 0-2. Mitkä ajatukset pelin jälkeen? Tietenkin aika kova harmitus. Varsinkin ekapuolella aika oli niin kuin huonoa. Et siinä oikeastaan tapahtui sellainen pahin virhe, mitä aina kotijoukkue voi tehdä, että lähtee jotenkin sen siellä pelokkaalla, alistuneella ilmeellä peliin ja antaa tavallaan se otteen vastustajalle, mikä sitten muutenkin on aina kuin vierasjoukkue, niin vähän helpompi lähteä yleensä peleihin, koska sillä tyylillä ei ole koskaan mitä väliä, millä ne pisteet tulee. Että se ne vapautuneemmin voi lähteä peliä nyt vielä, kun me sitten vähän syystä tai toisesta oltiin se siellä peli-ilme, niin kyllä OBU siihen tarttus. Ja sitten kun me oltiin sen siellä peli-ilme, niin kyllä se sitten näkyi niin varsinkin siinä puolustuspään tekemisessä. Ei niin kuin, siellä oli heikkoja lenkkejä. Ja siis sitten kun on heikkoja lenkkejä, niin sitten se joukkue ei kovin vahva ole. Ja OBUn yksilöiden taidot ja vauhdikkuus, niin sitä kautta se tuli sitten esiin tavallaan. Että me mentiin ihan täysin heidän vahvuusalueelle, vaikka ennen peliä puhuttiin, että ne täytyy kitkeä pois. Mutta kyllä se meidän oma toiminta johti siihen, että me ei pääs hyödyntämään niitä. Ja me sitten lähinnä juostiin pallon perässä, kun me ei yhdessä hommia tehty. Niin. Se oli sitten semmoista, että me saatiin sitten vähän piristymään sitä. Toisella puolella henki oli paljon parempi, mutta sitten maalipaikkoja oli, niin oli vastustajallekin ja tänään meillä ei uponnut. No viime pelissä tehtiin 4 maalia ja nyt sitten tänään oli 0-2. Mitkä koet, että oli ne asiat, mikä oli nyt syy siihen, että näiden kahden pelin välillä tämä ero oli tällainen? No osa syy on se, mitä mä tuossa jo selitin, mikä se ilme on. Se, mikä se syy on siihen ilmeeseen, niin sitä nyt en pysty tässä vielä sanomaan, onko sille yhtä syytä. Mutta se on yksi, ja sitten tietenkin onhan nyt OBU vähän eri kastin joukkue kuin Piffi viime vastustaja. Et sinällään ehdottomasti kovempi vastustaja oli vastassa tänään. No, ei se, maaleja ei tullut tänään. Mites nyt sit seuraavan pelin lähdetään valmistautumaan? Onko joko tiettyjä asioita, mitä nyt niinku pyritään parantamaan? No, parinkin otteeseen tässä jo sanonut, mikä se suurin asia on, mikä tästä täytyy korjata, että se on ihan sama sit mistä taktisista jutuista tai tämmöisistä puhutaan, että kyllä se kaikki lähtee siitä peli-ilmeestä, että kuinka paljon sitä 3 pistettä halutaan oikeasti. Kumpa sitä enemmän haluaa, niin kyllä se on hyvin lähellä sitä, jos vaan niin joukkuetta suht tasaväkiset. Siinä me se hävittiin. Sitten nyt tuo Valtasen Mikko on nyt sitten pelikielossa seuraavaan peliin, että se tekee sen siitä pakollisia muutoksia. Ja no hyvä on se, että nyt me saadaan pikkasen paremmin tuota Patolaa mukaan, että se ei ole nyt sitten muutama viikko ainakaan päässyt treenailemaankaan. Nyt tuli niinku suoraan tähän pelitapahtumaan. Se nyt näkyi vähän se sit pallotatseissa sun muissa, niin toivottavasti hänelle saadaan ehjempi treeniviikko ja sitä kautta parempi lähtökohta. Eiköhän me siellä näytä sitten paljon parempaa.